Syksyllä 1939 Neuvostoliitto vaati Suomelta alueluovutuksia omaan turvallisuutensa vedoten. Marraskuun 30. päivänä ilman sodan julistusta Neuvostoliiton ilmavoimat pommittivat monia suomalaisia paikkakuntia samalla kun sen armeija ylitti useasta kohtaa maiden välisen rajan. Ilomantsissa neuvostojoukkojen divisioona yhteensä 18 000 miestä ylitti rajan Megrissä, Iljanvaarassa ja Hullarissa. Neuvostoliiton hyökkäystä torjui Ilomantsissa sodan alkuvaiheessa vain 800 miestä. Apuvoimien tultua vahvuus kohosi hieman yli 4000 mieheen. Neuvostoliiton hyökkäys pysäytettiin joulukuun puolivälissä Oinassalmi-Kallioniemi-linjalle, jossa se pysyi sodan loppuun saakka. Puna-armeijan odotettua hitaampi eteneminen ja länsimaiden mahdollinen sekaantuminen konfliktiin Suomen hyväksi sai neuvostojohtajat avaamaan neuvotteluyhteydet kevättalvella 1940. Helmikuussa käynnistynyt Neuvostoliiton suurhyökkäys Karjalan kannaksella mursi vahvan Mannerheim-linjan, mikä puolestaan lisäsi Suomen halua rauhaan. Talvisota päättyi 13. maaliskuuta 1940 Moskovan rauhaan. Rauhanehtoihin kuului muun muassa alueluovutuksia Suomelta Neuvostoliitolle. Ilomantsi menetti alueestaan 1/3. 100 000 suomalaiset joutuivat jättämään kotinsa uuden rajan taakse. Monet olivat myös menettäneet kotinsa poltettuina tai muutoin taistelussa tuhoutuneina tai ilmapommituksissa. Saksan aloitettua kesällä 1941 operaatio Barbarossan eli hyökkäyksen Neuvostoliittoon syttyi Neuvostoliiton ja Saksasta välirauhan aikana turvaa hakeneen Suomen välille jälleen sota. Vuoden loppuun mennessä suomalaiset joukot olivat vallanneet takaisin talvisodassa menetetyt alueet ja edenneet vanhan rajan yli itään. Eteneminen pysäytettiin ja sota muuttui asemasodaksi, jota kesti 2,5 vuotta. Kesäkuussa 1944 Neuvostoliitto aloitti suurhyökkäyksen eteläisillä rintaman osuuksilla. Rintamalinja alkoi siirtyä kohti länttä. Hyökkäys saatiin pysäytettyä Moskovan rauhassa sovitun rajan itäpuolelle Karjalan kannaksella ja Laatokan pohjoispuolella heinäkuun puoleen väliin mennessä. Pohjoisempana Neuvostoliiton hyökkäys jatkui Ilomantsin suuntaan. Suomalaisten vastatoimia johtamaan Ilomantsiin komennettiin paikallisen maaston hyvin tuntenut kenraalimajuri Raappana. 21. prikaati, ratsuväkiprikaati, rajajääkäripataljoona 3 sekä 2 pataljoonaa käsittänyt osasto Partinen muodostivat vastahyökkäyksen pääjoukon ryhmä Raappanan. Neuvostojoukkojen hyökkäys Hattuvaaran kylään heinäkuun viimeisinä päivinä
pakotti Hämeen ratsurykmentistä muodostetun osasto Siraman aloittamaan vastatoimet suunniteltua aiemmin. Osasto koukkasi Hattuvaara-Lahnavaara-tieltä etenevän neuvostorykmentin sivustaan etelästä Tiettömän korven kautta. Taistelu alkoi varhain sunnuntai-aamuna 30. heinäkuuta. Tilanteet vaihtuivat nopeasti ja taistelevat joukot sekoittuvat taistelutantereella. Taistelun luonnetta kuvaa hyvin ensimmäisen eskadronan joukkuejohtaja Erkki Hytin kertomus. Eskadronan päällikkö komensi Hytin ryhmineen ottamaan silloin punaisen Tiittasen talon haltuunsa. Pihapiiriin päästyään Hytti käski ryhmän asemiin rintamasuunta Hattuvaaran kylää kohti. Hän heitti ikkunoista taloon käsikranaatteja ja tarkisti pihapiirin, jossa ei näkynyt ketään. Pian talon kivijalan lähellä räjähti piiskatykin ammus, joten ryhmä vetäytyi talon luota. Pian eskadronan päällikön lähetti toi Hytin joukkueelle uuden käskyn. Ryhmän tuli karkottaa vastustaja vastapäiseltä mäeltä. Niinpä joukkue käänsi hyökkäysketjunsa toiseen suuntaan ja valtasi mäen. Hattuvaaran taistelun jälkeen venäläiset joukot motitettiin nykyisen itärajan taakse. Syntyi useita motteja, joista suurimmat olivat Lehmivaarassa, Vellivaarassa, Lutikkavaarassa ja Teppanassa. Ilomantsin mottitaisteluihin pysähtyi Puna-armeijan suurhyökkäys, mikä vaikutti osaltaan siihen, että Suomi ja Neuvostoliitto solmivat aselevon, joka alkoi 4. syyskuuta 1944. Hattuvaara on tyypillinen vaaran päällä sijaitseva karjalaiskylä. Karjalaisuudesta kertoo keskeisellä paikalla sijaitseva Länsi-Euroopan vanhin yhtäjaksoisesti käytössä ollut tsasouna. Se on rakennettu 1790-luvulla ja sen lähistöllä sijaitsee tunnelmallinen vanha kalmisto. Makkolan museotila, jonka rakennukset ovat pääosin 1800-luvun alusta, esittelee karjalaista elämäntapaa ja vanhaa esineistöä. Sodan loppuvaiheessa Makkolassa yöpyi Suomen kuuluisin sotilas Lauri Törni ja hänen joukossaan palvellut tuleva tasavallan presidentti Mauno Koivisto. Makkola on siis myös osa suurmiesten historiaa. Karjalaisuuden lisäksi Hattuvaarassa näkyy yhä koettu sota. Veteraanien kunniaksi rakennettu taistelijan talo välittää tietoa sodan tapahtumista. Taistelijan taival on veteraanien ja kyläläisten yhdessä rakentama polku Hattuvaaran taistelun tapahtumapaikalla. Veteraanien tarinat polun opasteissa siivittävät lukijan sodan melskeeseen. Siinä oli myös niitä venäläisten hevosia. Muistan, kun joku meikäläinen huusi, älkää hevosia ampuko. Hyvänen aika, ajattelin. Kai se hevosiinkin nyt kumminkin osuu, kun ammutaan niin jumalattomasti, muisteli kersantti Aimo Kallio.
Valtakunnan raja kulkee Virmajärven läpi. Sen saaressa sijaitsee Suomen ja koko Manner-Euroopan itäisin piste. Sodan todellisuudesta kertoo myös Lahnajärven puinen ortodoksi risti, joka on pystytetty neuvostoliittolaisen naissotilaan haudalle. Alueen puusto kertoo omaa karua tarinaansa. Ennen kaikkea nämä kaikki toistavat kuitenkin sodan mielettömyydestä kertovaa rauhan sanaa.